Moi ja tervetuloa koktailmin pariin. Tänään meidän kuivissa tehdään drinkki nimeltä Metsä Aleksanteri. Todellakin Insta-puolelta The Second Shot oli tehnyt tämmöisen Spruce Tip Alexander, kuusinkerkä Aleksanteri. Ja mä ajattelin, että mä vien vielä asioita pidemmälle, jos ei muuta. Joo, on tämmöinen metsäinen viba tähän drinkkiin. Katsotaan hei vähän, mitä Metsä Aleksanteriin oikein tulee. Gustavin Metsä Ginia, just sen verran, että pystyn tämän vielä toteuttamaan. Kaakaolikööriä, käytän Giffardilta, kermaa ja sitten mulla on täällä muskottipähkinää, niin höylätään pikkusen pinnalle. The Second Shot mainitsi, että kun hän teki niin kun yksi osaa kaikkia, niin jos hän olisi tehnyt sen seuraavan kerran tai toisin, niin olisi laittanut puolet niin kuin hänen giniään ja sitten puolet semmoista klassisempaa. Mutta mennään nyt ihan all in ja ihmetellään sitten. Helppo tehdä, ravistettava juoma. Yksi osaa kaikkia, tässä tapauksessa 3 senttiä. 3 senttiä meidän metsäginiä. Kolme senttiä kaakaolikööriä. Käytän nyt vaaleita, niin se väri ei myöskään muutu sitten semmonen rusehtavaksi. Ja 3 senttiä kermaa. 1 neste unssi kaikkiaan. Ei ole painovartioinen juoma tämä. Sitten ravistellaan. Pikkusen pidempi ravistus, kun meillä on kermaa kyseessä. Siirretään noin tuohon. Nike Norlasi. Ja siiville. Ja sitten höylätään pikkusen ja raastetaan muskottipähkinää. Tässäkin voi olla luova. Jeffrey Morgenthaler, jota opintojen kannattaa vaan pyörittää tätä pähkinää tässä päällä, niin se raastaa siihen ja pysyy siinä semmoisessa hyvin siinä keskellä. Ja siitä 1 metsä Aleksanteri. Kiitoksia. Sitten maistellaan. Hauskan näköinen. Tulee vähän sinne munatoti vivahde tästä. Mut mites maku? Onpas muuten hyvä. Joo, se metsäkiini tulee tosi hyvin esille. Tää on yllättävän kuiva. Tää ei ollenkaan niinku semmonen ja raskaan oloinen yliimele. Joo, tosi tyylikäs, hienovarainen juoma. Tykkään. Hei, kiitoksia. Ei vitsi, nam.